Rempah kau kaki. Okay. Oh no. Okay, yo. Se fisu ni dia sini, saya dah usah rempah kaki. Hey. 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 Se on yleinen elämä filosofia. Se juksyt kaikki. Hakka kaikki. Tuota parista. Hakka kaikki on yleinen filosofia. Ai vittu. Pelästy yks. Tietenkin. Heti kauan Peppu Reskos. Mä en oo vieläkään varma, siis... mikä nappula se oli. Mitä tää? Pistätte... Hei. Shine it, your light. Your light! Shine it! Mua päin. Light. Revivaa. The light is fading from my body. Oh! You get one track for me. Tuotti sen barista. No toi ei. No, sulla ei ollut loppuun. Olipas. Niinkä ollut. Huono. Hyvä visu vielä raiskanne. Tää ku raiskaa ja mennä syn. Ah! Oh fuck! Hey, oh fuck! Get away! Shine it. Käänny. Sulla ei se. Ei se tuu. Nyt se näkee salamia. Käsi sieltä tulee! Sieltä tulee! Ai! Oh, boom! Oh, on that noob! Kuka toi on, joka on jäljellä? My nigga! Morgantado! Tää on vaan järkyttävä peli. Tää on vitu hakeet. Tuohan Peppu raiskaa kaikki. Iskee niinku niin paska halvaa. Siis tää on vitu mahtava peli. Vittu mikä kuumotu. Sit kellari. Sit sillä kummituksella sellanen friikki. Alright. Ottaaks joku muu? Ei, mä voin itse asiassa olla kummitus. Joo, mä oon juotava ja käyn... Haluat roto vetää? Kummituksella on nyt sellanen Joseph Fritzl puku. Alright. Kalski on nyt kummitus. Tuo mulle tuota lonkero. Joo. Ai siis Viro lonkero. Mehu lonkero. Ei tappi. Hirvittu. Marja mehu. Noin. Eli Rauski on nyt kummitus ja Retris Proto Keimo koittaa saada mun kiinni. Ota se kakkonen. The basement. Kakkoseen vaan. Ja niinku kaikki tietää, niin kellarissa on morsoparrakki. Porsomarrakki. Morsoparrakki. Kato sitte gamepadia. Vittu mä katon sitä gamepadia. Kato sitä. Vittu mä katon sitä sun saatan. They will all perish. They will pay. Run. They will be butt fucked. They will be anally raped. Capture all the humans. Dun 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 dun. Sen takia tässä on robotti, kun mä tein meillä mennä. Joo. Tarisee, onks se täällä? Op, tuli siellä. Siellä. Jaa. Nyt tarisee ihan vitusti siellä. My nigga. Mä mitään, mä mitään, mä mitään. Vitu hitti. Näitä big plays. Näitä big plays, big plays. Shit. Se on jossain täällä. Isi! Dun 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 dun. Two trackers remain. Siinä meni mun peppuneksyys. Holy shit. Dun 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 dun. Roar. The sound of morso. Oh. Suojatkaan toisella tukaressaan mun. Ei mitä vittu mä saanut kiinni! Remagered! Retris is credit to the team. Älä mene yksin sinne nyt. Vittu sä oot tyhmää. Juke. Where is he? You cannot see me. Pysähdys Ressaamon tuohon. For I am... Death super itself. Mä tarvin kyllä. No thanks to you, nigga. Hei. Nyt tärisee, nyt se on jossain. Morso, ei! I am dead. Nyt se on jo käännykänä! Reincarnation of fear! No. Ei jumala auta. Ei vittu. Nyt juo. Ei! Ne. Minä. Mä olisin lonkero. Joo. Tuli. Nyt tärisee, nyt se on ihan lähellä. Ai nyt pääsee vihdoin näkee. Ei vittu. Tää on Retris viety! Mitä tekee Keimo? Mä oon kärrynyt koko ajan. Niin. Se on ihan vieras. Eiks pysty kärryt tätä? Missä se on Keimo?
missä se on? Ihan paniikista. Game on ihan vitu paskapoltti. Ja mut tsekkaa jostain netistä. Mä oon nähnä kuin ihmiset. Mä oon yksin näistä kyllä tuolla. Kuka? Ketä ei kiinnosta mua? You will die. You will die, Game on. Ghost defeated. Muuarvan tänne sä. Haluatko sä jotain? Totta vitos mä haluan. Onne, painetaan. Tai jos mä tulen sinne istuun, kun tää johdas. Eikö se mennä tosta? Okei. Kysy sinua. Mä sulla tänne haluan. Mä oon vittu. Paita change me, vaihdeta paikka. Oi vittu. Mä voisin ottaa siellä toisella puolella. Miten itseni valitsen? Olis jollain... No joo, ihan sama. Niin game man fuckus. Eli... Keimo on kummitus, Retris sininen, Proto oli punainen, mä olin vihreä, eiks niin? Joo, mitkä tässä... Luigi, number one! Se tota, se on jompikumpi A tai B, se oli vissiin, kumpi toi on? Joo. A, okei, painat sitä, niin, mut siinä vaiheessa, kun sä painat sitä, niin ne näkee sut, muista se? Joo. Painat nappulaa. No. Ei ikinä. Look at the gamepad, Keimo. What does it tell you? The numbers, Mason. What do they mean? What does your ghost eyes see? What do your ghost eyes see? Ghost eyes? Mut letkeän näköinen gummidus. Letkeän näköinen raiska. Letkeän näköinen pedofiili raiska. Ebi. Ei ku, mulla on semmonen, hei nyt tactics. Kaikki menee tonne vitun lamppu herran viereen. Eli toi vitun LCD näyttö. Menkää sen viereen. Kunnon cheapi. Mul tärisee. Täällä jossain ihan vieressä. Onks sä vihreä? Joo. Okei, okay, mä Luigi. Luigi! Jätkä pyörii ihan pitkästi vaan. Kaikki se LCD näytö vielä. Ota! Ui! Se on jossain täällä mun lähellä, se raiskaa. Ehto vaan kahdessa kasas, vittu. Mennään sinne LCD, missä se on? Tosa. Miksi se käytä valoa? Käytä valoa, vittu pelle. Hei, mä löysin. Tuu! Kun kerro! Se tulee sinua vastaan. Fuck him up! Ei se voi mennä. Okei, okay, se on siinä jossain. Mihin se meni? Se on toisella. No, vittu tää on. Ava! Hei! En mä pääse sinne! Mä tarviin torch. Se on. Ei! Vittu! Ei! Menkää! Ei! Auta sitä! Proto! Ei kun Retris, tuu tänne! En mä... Mut on raiskittu. Mitä sitä revii vetäks? Mun pyllyni! Auta se on! Mä tarvin batteri. Ei! Vittu! Keimo vie meit vittu! Tää on ihan perus kun toi... Ei vittu! Ei se voitti! Voi pillu! Mumma paga! Ei jumalauta, jatka vaan, se oli niin nopea. Keimo näytti meiltä taas vittu. Good night. Pystyy vetää toi challenge. Keimo on vittu raiska ja geenit selvästi. Joo, se näytti teille good night. Ennenkin raiska. Ei ku. Se on hyvä, et susta tulee olleen. Pelee again. Otetaan se sama, vai? Ei, otetaan ykkönen. Ghost. Okei, otetaan ykkönen. Ghost. Se meni jo, kuulta meni. Tiesitkö, että tää on ihan hitoa leikää. Timmette. Miltä vaan? Se niinku... Osoittaa niitä lampulla, aijaa, kiva. Shine your light on the ghost. Pistetään niitä persoonia. Jesus Christ, brother. Ei, mitä? Mä Dude! Mä shine your light on the ghost. Me auttaa sitä, nopee. Menkää porukaa sinne sit. Mä niin shine. Nyt on jonkun... Burn him! Send him to hell! Ai, vitu! Isildur! Sä et kaa sitä vitun laitteen. Isildur! Destroy it! Send it to hell! Cast it into the fire! Kiev respawn blyks. Ei! Nyt me tuhotaan se vittu. Homo. Se on ihan vielä. Miksi mä pystyn shinaa sitä laitteen? Noni. Tuo auttaa! Hei, mihin sä meet, hullu? Mä otan sut patteri. Okay. Se on... Oi, katso tää! Se on tullut! Tapas se! Ei, vittu! Noni, jes! Okei, nyt täältä vasemmaa jätkät. Se on täällä jossain. Mä tarvin batteri. Auttakaa mua ottaa tuo batteri. Se on jumis. Noni. Nyt te saatte se! Siinä niin! Nyt te saatte se! Ei, vittu! Se jumis meni mennyt mage! Ei, ressa sininen. Varo se, selkä! Oi! Ei! Ihan pari HP! Do it! Finish him! Ei! The ghost is defeated! Kuka se voitti? Mä luunasin sut.
Oliks se proto? Proto, vedä ihmees, vedä ihmees. Varokaa sitä johtaa. Haluuks joku muu pelata? Anna vaan. Mä voin. Tai no, Sappis voi. Eiku pelkkä molemmat? Ai okei, okay, no. Ota. Sappis. Mä voisin, tai no, voin mäkin olla. Change me. Mä voin painaa. Blip. I can't get away. Neljä palautella. I want to fly. Mikä tässä oli nabullani? Siis ei sun tarvi muuta kuin shinea lightia. Ykkönen niin, mikä nappula? Jompi kumpi se on näistä, paina vaan aluksi. Se on kakkonen. Okay. Kakkoseen vaan painaa. Proto Chaa. Ei me ikinä vahingosta. Peruspäriätään. Luota kakkoseen. Eli Proto on Kumidus, Chappis, Fisu ja Räyski, koita saada se kiinni. Ebin Kumidus. Ebin Kumidus. Gumidus beli. Gumidus saa bändää, mikä kentää. Mä oon siis hyvä tässä raiskaan. Otamme ykkönen. Sitten. Ota ykkönen. Ykkönen. Nyt ei mennä. Beladaan. Ei mennä tähän, ei mennä tähän sen. Bedä tähän se. Gunnar Berin ykkösen. Mihin mun juoma on? Ostaa mun juoma. On. Ai sun mehu. En mä vieläkään tiedä kenen MF toi on, mutta siis se on ollut tossa varmaan puolitoista tuntia. Avaamaton vai? Niin. Se on Proton. Miten? Ai. Ja siellä on yksi itse asiassa jääkaapissakin. Kuka ei oo juonut omansa? Mä heitin mun omani jääkaappiin mun mielestä. Ootsä Proton juonut Megaforcea? Eiku MF? Onks sul? MF. Ootsä juonut? Sulla on joku seksikään näköinen kummitus. Proto. Mitä? Ootsä juonut? Et sä haluu? Mä haluun tän. Saanko mä tän? No pistä sen pitäis jääkaappi, se on lämmin pitää. Miinus. Laittaa tää mun jos haluu. Olet, no joo. Mä käyn. Tota. No mä en nyt koskaan. Rauskilu zombi juu ja aikoo pelata sitä joku päivä, mut ei tänään. Mä pääsis mut oot takaa jotenkin. Hei, miksi mä pystyn liikkuu? How do I liikkuu? Shine your light on the ghost. How do I shot when? Hei, kuva vihreä. Tuu tänne. Täs tärisee. Tässäkin tärisi äsken. Nyt pärisee jo vittu. Nyt on kunnon bad man. Mennään tänne huoneeseen, tää on parempi. Mä lähtin hetken siellä. Mä lähden. Mennään tänne LCD-näytön kanssa. On kova jätkä. LCD-näytön. Nyt siellä... Ei vittu kuulutus. Mulla on mun batterit. Hei vittu make, mulla on mun batterit. Kattokaa mun vittu batterit. Missä se menee? Missä se on? Mitä tää tärisee ihan? No, nyt se on lähellä. Kenen lähellä? Mikä väri sä oot, Fisu? Mä oon Mario. Täällä on jossain. Siellä vittu! Get that motherfucker! Mitä tää tärisee, vaikkei se ollu lähelläkään? Siis se tärisee kovempaa siinä vaiheessa, kun se on lähellä. Se meni alaspäin sinne. Nyt tärisee. Se oli tossa seinän toisen vaan. Cut him off! Ei! Oi! Auttakaa! En mä ehtinyt kääntyä, vittu. Vittu mage. Tulkaa ressaan. Ressaa. Shine sun laitte muhun. Fisu, takana. Shine your light. Ei vittu. Se on tuolla. Vittu runkkari. Shinatkaa. Fisu, the same guy in the game. Joo. Alright, noni. Thank you. Mä tarvin batterin. Mennään hakemaan tuolta keskiuoneen. Mulla ei batteri, mutta sun Megaforcea. Mennään hakemaan batteri. Anna mulle batteri. Kauttaa batteri. Mä tarvin batteri. Ota batteri. Mäkin tarvin batteri, mage. Onks se täällä? Kukuu. Iso batteri. Missä täällä? Kukuu. Hello. Kukuu. Ei nyt mä... Ei, apua! Oi, vittu. LCD näyttö pelasti. Hei, mennään runkkaan tänne. Vittu me tehdään! Okei, nyt se menee tuonne LCD näyttö. Eikö se meni tänne? Se meni sinne oikeaan kulmaan. Vittu, mun loppuu Hei, batteri! Auttakaa, mä hakeen batteri! Batteri! Ei vittu, sulla on mun selkää ihan just. Ei, auttakaa! Mitä sä taas hakee mut, vittu? Millä vitulla? Kato tota deepsiä, mitä mä tekee. Kato tota deepsiä. Massive deeps! Ei raiskatkaan, se vetäkää sitä turvaa! Okei, nyt fuck him up! Kiitos. Nyt no. Mä tarvin batteri. Mäkin tarvin kyllä ihan just. Se on senäs. Otas tää täällä. Ei. Oh, minkä raiskaa se! Noniin. Se on kaksella, siihen niin. Ei! Nigga! Nigga! Mä haluan olla kummitus enää. Mä voin olla. Kuka ei ole ollut kummitus? Ketä voitti? Redis voi olla. Tää on tiimipeli vittu. Tiimipeli? Ketä saa sen kummituksen? Punainen. Minä. Okei, no se kummitus. Google sai kummituksen. Redis ei ollut vielä. No Redis on sulla kummitus. Redis voi olla kummitus. GGVP. Bad game. Me hävittiin vittu. Bad game. Hävisin tämän pelin. Bad game. BG. Try hard. Haistakaa vittu. Okei. Okay. Retris, kummitus, Keimo, Rauski ja... Minä vai? Zappis. Mitä sun äijä on tuolla? Koittaa löytää sitä. Okei. Okay. Niin eikö se ollut toi A-tyyli, mistä se... Juu, elikkäs. Mikä vittu monilta? Se on tuo monitori. Niin. Sen nimi on Monita, koska se on... Se nimi on LCD-näyttö.
Google the gamepad. Ja panna plussaa. Missä menet? Missä menet? Missä menet? Missä menet? Jumalalta. Äijä huijaa vittu. Tietokoneen pelissä. Niin. Kuinka huijaa? Kuka on vihreä? Tuu tänne. Minä. Kuka mä oon vittu? Kakkonen. Mä oon punainen. Auttakaa! Se tulee hakemaan mut taas. Otu. Nyt tärisee. Nyt tärisee. Tuo täällä. Mulla tärisee. Mä vihreä. Kuka sä oot? Sä oot vihreä. Nyt vähän tärähti. Se tärähtää koko ajan vähän semmoinen. Oi, mä löysin! Kerem! Kerem, tänne näin. Mä menen tänne näin. Kerem off! No nyt tärisee niin vitusti. Missä se on? Se on täällä. Onks se täällä? Ei se oo täällä. Nyt tärisee niin vitusti. Kuka sä oot? Kuka sä oot? Oh, purple. Ai siinä! Mä oon. Ei vittu, en mä saa sitä kiinni. Vittu, ne menee nopea. Siellä, Karimo, vihreä, sinne vaan. Mitä? Mitä vittu, mä saisin? Mä näytin siihen taskulappuun, vittu, mitä paskaa! Vittu, mä oon huono tässä pelissä. Ei se kerkeä tulla. Ressa mut. Vittu, Shaina sitä laittiin nyt vittu. Shaina sitä nyt vittu. Se tulee heti, käänny heti. Käänny. Ressataan vielä toi. Mikä vittu toi oli? Kauhakäs se sun pärä. Ressatkaa mut jää. Se on jumista. Oi, nyt tappakaa se vittu! Ota siis... Ei! Mun loppu pari. Ja tuu nyt tänne näin, älä nyt mene pois! Mikäkään tää on? Mikä vittu toi oli? Mitä se teki? Ressaamaan. Ei vittu. Sä vaan tota... Niin. Ei mulla... Oi vittu mitä paskaa! Vittu retris oikeesti. Äijä! Eiku jaa, kato perkele tommonen. What? Nigga, please. Mikä tää on? Aha, tortsi meni! Oikeesti retris, vittu! Xiit. Xiit hacks. Oikeesti! Mulla enää taskulampus parista yli. Se on batteri tuolla. No niin, sit vaan hakee sitä batteria. Sitä pakoa vittu. Sä oot chappis kusessa nyt. Ei täällä oo parista. Tuolla! Raiskaa se. Nyt se on mun kohan. Sä ehdit sinne. Mikä vittu idea tässä on vittu, toi regenaa tuolla? Ei jumala. Ota se superparista! No mikä? Mikä tää on oikeesti lopeta? Tää on niin perseestä! Tää onko niin kusetus movie, ettei mitään rajaa? Ei. Mitä helvetta? Ei vittu, ei tossa oo mitään järkeä! Voi vaan ottaa parista. Kaikki lähtee vittu paristaan! Oi jumala! No, silloin me sä et oo enää kummitus vittu! Okei. Nyt oli niin taivaan. Kenen vuoro? Kenen vuoro? Mä haluan olla. Vai, ootko sä ollut? Mä oon vasta kerran. Mäkin oon vasta kerran. No kaikki muut ei ollut vasta kerran. Mä en ollut vielä kertaan. Mä oon chappis. Mä oon parempi kuin te. Sit sä oot chappis. Parempi ihminen. Niin. Sure, yeah, sure. Sieltä sä oot kalaa. You gotta stand. No vittu, onneks ok rehtelis. Voi jumalauta mikä jätkä. Onks se kusrumpua ja... Kusi pää, hou! Sit se on Teppo Tulkun kuvas. No vittu sä teet? Koskettele itseä. Valitkaa nyt niitä, täällä on yks ohjaaja. Ai, oisit sanonut? Käsi tärisee ku... Vanha tanssia. Lopeta se tupakointi reike. Sorry. Ei se tupakointi, se on se kokakola. Use your magic to flush out ghost draggers that like sticking in one spot. No siis se on, jos liikkuu, ei tapahdu mitään, sitten jäätte siihen paskaan. No se on aika vitun persi, se on ressaa toista. No silloin sä voit siirtyä siitä kyllä. Etkö sä voit olla turva kiinni? Mitä tässä piti painaa? Aata vai? Aata. Joo. No. Hetkinen, missä mä oon? Mä oon punainen, vihreä, ei kun en mä nyt siis tiedä. Shiny line, mä oon yläkulmas. Okei, okay, mä oon punainen, mä oon punainen. Nyt tärisee. Mulla tärisee, joo vitu toi siirrys oli! No niin, nyt, cut him off! En mä pääse siitä, tärni! Niin. Oi, Ebbing Garden. Tää on väärä suuntaan tää vitu, S elevator. Aaaa! Ei se saa kysu! Iko me! Mä ois painanu mitään. Se otti sen kiinni. Ressatkaa mua. Mä koitan. What, mate? Voida homma, Rauski. No tää on vitu vaikeet, kun sä... Kun juutalainen sano. Mä tarvin nyt kyl barista. Mennään hakemaan joku kohti ihan vieressä. Mikä nappula se oli? No. Mä tarvin baristoa. Mennään hakemaan baristoa. Tuo vetää baristoa ympäri. Jep. Ottakaa te. Hei, mulla on... Ei vittu! Ei vittu! Mä tarvin parista. Give me that battery, fucking hell! No niin, nyt mennään pelastaa vissu. Your light. Ei missä se! Apa! Ei, tämä ei ole hyvä. Oi, ei löy se! Mä pelastan vissu, hoida se! Jei! Käänny ympäri. Älä sit käänny ympäri. Vittu!
Nyt Keimo vetää taas ihan järven puoli. Try Hardius. Senior. Toi ihan koko ajan mun kohan, mutta ärisä niin vitusti. Totta kai. Tästä kuuluu hirveet äänet vittu. Nyt ei tärisä niin paljon, se ei oo ihan sen kerran. Oh, siellä se on opittu! Come at me, mulla on supervalo! Mä revin Come at me, bros. Nyt tärisä! Vittu, se on ihan jossain vieressä, koko ajan vittu pärisee niin perkeleesti. Niin. Mä tarvin torchin nyt vittu. Mäkin tarvin. Mä missä vitussa mä olen? Aika mä olin tää vihreä, muistin, että on punainen. Tuolla alhaalla. Tuolla, mennään. Kuka? Hei! Mun ei pakko mennä sun takaa. Purple vittu! Me ei, älä, me toisen suuntaan! Mä tarvin tuon vittu! No, ei, mä tarvitaan Keimo! Mä oon tänne. No niin, älä ota sitä vittu paristoa. Se on sieltä, se on ihan mun takan. Niin on munkin. Ei nyt ei kaikkien takaa voi olla. No me oltiin vierekkäin. No nyt se on ihan mun vieressä, se on tässä näin! You what, mate? You what, mate? You what, mate? Niin, nyt mennään. Tässä se on tossa. Ei vittu. No niin, nyt se on tossa ihan mun vieressä. Ei vittu! Mitä sä pyörit? Mikäkin vittu lamppu saatana? Pyörin kuin lamppu. Pyörit kuin lamppu. Kysyttävä aiheesta, miten pyörit? Se on jossain ihan vieressä taas. Tuut Keimo tänne päin nyt vittu! No problem. Mä tarvin batteria. Mä tarvin mega. AAAAAH! Miksi meet kuvaa yksi vittu Keimo! Äijä heittää peli! Älä mene sinne Fisu, älä mene sinne. Okay. Ei tarvita Keimoa. Nice. No sieltä menee, sieltä tulee vittu. Show me what for. Se on saatais ihan vieressä vittu. Who what me et turessaan? Mä tulin. Nyt oli se. Se on saa ihan mun vie... Ei vittu! Jumalauta! En mä voi auttaa sua, mä en voi auttaa sua, mun täytyy se. Auttaa Keimoa. Tärisee! Niin tärisee. Ei noin! Ei tää peli noin pelata vittu. Älkää pelossa, kun sitten... Help me! EI! Ei pysty vittu kärryä tätä tiimiä! Webin! Mua! Tää on tyhjää pelata kouluun. Vois vaihtaa hei. Joo, no voi. Peli, koko juttu vai? Eikö ois siellä joku toinen minipeli, missä olisi monipeli? Joo, no Pailaan. Mulla on nyt ääni, jos mä pelaan. Muut on niinku kooppina, siellä on yksi versus, mikä on se... What, mate? Se anime. Ei se käy tästä kyllä. Okay, oi vittu, jos on lähtenyt täällä. Hello again, monita hyö. Shut up, bitch! Nyt vittu! Kuinka skippaan? Nyt huora vittuun siitä. Ei vittu, nyt se sittelee taas jonkun paska. Juna. Get the fuck out of with that tutorial bullshit! Mä tiedän jo miten juna tehdään. Mä mies juna. Joo, yeah, I'm not gonna touch sitä. Voi vittu. Sormen kanssa. Menee klähmäiseksi näyttää. Se on jo ihan vitun klähmäinen. Joku on. Tai klähmäinen. Shut the fuck up! Et saa! Ei mulle! Monita turpa kiinni! Meritään niitä Super Smash Brosia muuten. Kello on vittu 10 jo. Siis. No, sitä varten täytyy pistää se toi normi niin. What, mate? Se käyttää niitä GameCube-ohjeja niin. Vittu tää paska. Jaa, no ei sitä kyllä oikein lennosta ruveta niin, säädä. Niin, ei sitä välttämättä voikka. Mikä tää oli? Each of the die. Each of the die. Siinä on se on just tää. Joo. Vittu, tätä me pelataan. Eat shit and die. Sitä pelaamme. Eat shit and die. Sehän vielä, kun syö niitä paskoja. Kuolee. Joo. What, mate? Siellä on taas homostelut käynnissä. Joo, pari jätkää meni taas homostelemaan. Toi on vähän kärsinyt toi kiinnitys. Pitäisikö sitä vähän viritellä? Ei. Ihan varovasti, jos silleen saisi. What, mate? Joo. Sitä on vielä pelkki. Tulee mua... Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Koska sä oot gay? Tackle, tackle, move, move. Drops, okay. Drop sweets, pick up sweets. Tää on kuin pedaripeli. Niin tää on oikeesti. Mulla on kaksi taklausta ja kaksi movea. Ajatko sieltä semmoista pokettiota? Periaatteessa joo. Siis mulla on kaksi... Tai siitä me ei pelata Little Big. Siis mitä vittua? Mulla on kaksi. Joo. No, tää ei varmaan mene yhtään hämmentäväksi.
siis... Skip rules, en mä tarvi niitä. Mitä tää pelataan? Mitä sääntöjä? Meidän pitää kerätä karkkeja ton heristelemällä puita ja toi koittaa noilla tyypeillä saada meitä kiinni. Ei, mut mitä? En mä ymmärrä. Hello! Siellä näkyy taas. No ei silloin, se meni on ihan sama. Siis mä tein jotain ja... Hei, okay. Täällä yläkulmassa on tällainen, mikä siis mitä mun tarvii, mitä mun pitää tehdä yleensäkään? Nää on niinku... Kattokaa mun ruutuun joku. Ah joo, nyt mä löysin. Okei, okay, pitää taklata ihmisiä, okei? Okay? Niinku jäi kiinni. Mä en tajunnut, mitä nyt on? Siis mitä mun pitää niinku... Mitä mun hyötyä? Tähän näin, eiku tuu tänne näin, seuraa mua pinkki. Joo. Tänne, mennään tähän näin. En mä ymmärrä kyllä alkuunkaan. Aaaaaah! Hello! Me kerätään näin. Täällä on se, missä on kolme. Tulkaa tänne näin. Vitu retardi, mä en nyt siellä. Okei. Okay. Tänne näin. Nyt jumalauta, seurataan keimoa. Seurataan keimoa. Ha. No siis mitä? Saa... Tässä on. Siis edelleenkin, mitä mun pitää... Siis te kerätte niitä, mun pitää estää teitä vai? Niin. Mä oon juossut teitä karkuun tähän asti. Mä en juoksi karkuun. Oli juuri stupid ass nigger. Tää menee kyllä. Tänne näin, missä on kolme. Tulkaa tänne näin. Missä vitus te ootte? Täällä on yksi kulma, kun mä kerätän. No niin, tänne nyt. Odotan. Siellä on joku. Ei mä laitan. Pudota niit. Pudota ja juokse. Hyvä. Tänne näin, missä on kolme. Vittu näitä on vaikea ohjata kaksi samaan aikaan. Nyt sä meet ihan vähän. Haetaan se joku kakkos. Ei, ei, ei. Jaa. Fuck. Protokon tankkaa nyt aika hyvin. Hei, miksi sä otat tää kolme sen? Onks täällä, onks täällä, täällä on kakkonen? Shit! Ah, so kakkonen on ykkönen. Hoho. Kuinka? No, se oli siinä, se oli siinä. Switch to go. Siinä on vittu kattolampa. Oh, mitä mä tein? This was some gay ass shit. Oli kyllä aika. Animals win. Onks toi mikään idea? Kato protokon. Otetaan toinen rundi. Siis tää on oikeesti ihan vitu hämäävää, kun mä oon kaks. Joo. What, mate? No. Paino sydänappulaa. Mä yritän ohittaa nää vitu ohjeet. Nää samaa suuntaan koittaa etsiä heti aluksi kolmonen. Niin nyt se on. Ja pakko. Sit kaikki juoksee toiseen. Muistakaa, että ykkösestä voi pudottaa. Ykkösestä pudottaa niitä karkkeja puusta. Ei vaan siis ihan normisti voi pudottaa niitä karkkeja. Aha. Tässä on kakkonen. Ei. Ei! Koska silloin juoksee nopeammin, jos pudottaa. Alla viimeinkin. Voi Jesus. Ottaa Jeesusti. Joo. Joo. Seuraavat. Kaksi viikkoa. Madgin Anadalin aurinko! Mitä vittua tää on yhtä? Eiks tiiä? Lomalla viimeinkin. Vittu tää on vaikeet ohjata molempia samaan aikaan. Uva, mate. Aaaaah! Tää vois kakkos puu. Tuu tänne. Rätsi. Ei vittu! Vittu se oli lähellä. Mä tulen tulla sen keimolle. Joo, tuu tänne. Odota, sä oot sieltä. Okei, okay, mä tuun sinne. This is so ei fucking disorientating. Olen nyt. Toi. No se oli siinä. Toi. Mitä tässä pelit pitäis tehdä? Tää on vittu, tää on vaikee. Me kerrotaan karkkia ja pysy yrittää raiskata meidät. Joo. Vaihteeks taas tämmönen kiva peli? Ei jumalauta, siellä on keimon iso pää. Siis, mun pitää ottaa kahta hahmoa samaan aikaan. What the fuck? Sneaky snatcher. Sit se kamera vielä pyörii koko ajan, se on ihan helvetin vaikee. Haluatko kokeilla? Sneaky snatcher, vittu sun lempinimi. Niin. Ei vittu, me saatiin paljon Nintendo kolikkoa. Okei, haluatko joku... Mä voin. Gimme that shit. Gimme that shit. Gimme that motherfucker. Maista. Sä voit näyttää ihmisellä sun jäljellä taas. Sun maailmaa lisää vittu. Se nähtiin jo kerran, get over it. Oh, oli väärin. Taas mä ohjaamme.